Sunnuntai huomenta täällä Tukkahulmuten, vaan mennään hakeen kahvia. Justi jo hampaat vessy ja parran ajellu justiiniin. Niin mennään täällä Tukkahulmuten. Niinku Tukkahulmuten mennään täällä hakemaan kahvia ja sellaista, näin se sunnuntai alkaa täällä sitten, kun Tukkahulmuten mennään täällä kovaa vauhtia ottamaan kahvia. Tukkahulmuten vaan ja kuunnellaan hevimusaa ja sitten ruvetaan mossaamaan. Teen vähän, no, vähän näytin, en mä nyt osaa mossata, mutta mä yritin näyttää, miten se onnistuisi meikäläisellä. Tai meikäläisellä ei onnistu. Liikaa lähtee pyörryttää, niin ei pysty Tukkahulmuten mossaamaan, se ei onnistu. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Jätän sen nuoremmille sen mossaamisen. Meikäläisestä ei oo siihen. Ei ois nuorempana ollut, eikä on nytkään. Ei tässä olla enää mikään nuori kaselli, mikä menee tuolla, kuin nuori kaselli menee tuolla. Näin se nyt vaan on. Joo, tästä se lähtee sunnuntai. Tuliskohan telkkarista Jumalan palvelus? Mistähän kirkosta se on nyt kuvattu? Kerran kun mä ihmettelin sitä, siitä on aikaa, kun mä ihmettelin, että mitä TV sunnuntaina TV:ssä, kun se TV:ssä tulee ykköseltä Jumalan palvelus, mä ihmettelin sitä, kun se tulee. Ja rupesin katsoa, että on niin tutun näköinen toi se videokuva, mistä se kuvattiin, mistä se Jumalan palvelus on, se Jumalan palvelus tulee ja mistä kirkosta se kuvataan. Niin sitten kun mä katoin sitä, niin Jumalan kautta mä yllätyin. Mitä hittoa. Kun mä katsoin sitä ensiksi, että onpas tutun näköinen kirkko, sieltä mistä se on kuvattu, niin sit mä huomasin, sehän kuvattiin Lempäälän kirkosta kerrankin, että olisi itse päässyt TV1:lle olemaan Jumalan palveluksen aikana siellä mukana. Mä olisin vilahtanut TV:ssä istumassa ja kuuntelemassa siellä, niin se olisi ollut aika kova juttu, kun moni olisi ihmetellyt, että mitä hittoa soiko. No en mä tiedä, siitä on kyllä aikaa. Ja kun olisin ollut istumassa ja itse huomannut sen sitten jälkikäteen telkkarista, niin ahaa, siellä meikäläinenkin on ollut istumassa. Mutta kun mä en kirkossa käy, niin en käy. Siitä on pirun pitkä aika, kun mä oon Lempäälän kirkossa käynyt. Mä en oikein harrasta kirkkokäymisiä. Näin. Että sellaista. Ei tule harrastettua sellaisia. Nyt vaan kahvit naamariin ja tästä sitten eteenpäin. Joo. Joo, mä en ole sitä puhunutkaan kellekään vielä, mutta nyt mä voisin sanoa, että ihmiset ei osaa kunnolla äänestää. Niin kuin mitä tuohon putoukseenkin tulee, niin kyllä ne äänesti niin että lähtee penkin alle, kyllä äänesti putouksessakin. Että ensimmäisenä meikäläisen yksi suosikki, mikä nyt tässä uudessa putouskaudessa oli, niin sehän tumpattiin saman tien ihmisten toimesta pihalle. Se tietty henkilö. Ja sitten kun tuli uusi hahmo, niin heti se oli ihmisten muka mieleen. Kyllähän se meikäläistäkin hymyilytti ja vähän nauratti, mutta sitten kun sitä enemmän kuuli, niin sitten loppujen lopuksi se toisti vain niitä samoja juttuja. Se oli semmoinen toistelija, että toistetaan samoja juttuja pitkään eikä ollut mitään uutta niin kuin annettavaa, niin ihmiset muka sitten äänesti hänet voittoon. Olisi se ensimmäinen hahmo, mikä tuli, niin se oli meikäläisen mielen niin, että se oli heti hyvä. Mutta ei, kun ihmiset äänestää sen pihalle, että se on ihan perseestä. Sitten kun tulee uusi hahmo, niin ihmiset, joo, se on näin. Ihmiset ei vaan osaa äänestää. Tai ei, se meni miten meni. Sellaista se on. Mutta ei siitä sen enempää. Näin. Niin. Ai niin, oli mulla asiaakin. Tossa kattelin
Katselin vielä sängyssä ennen nukkumaan menoa niin trailerinkin. Trailerinkin pitkästä aikaa kattelin trailerinkin tosta sellaisesta kännykästä kuin Note 2, Samsung Galaxy Note 2. Semmoisen kattelin kuin Samsung Galaxy Note 2, niin joo, kiitos kaikille tilaajille. Teitä on runsaasti tullut taas uusia tilaajia sinne. 95 000 tilaajaa on nyt mukavasti siellä, niin kiitos kaikille teille tilaajille, jotka olette meikäläisen matkassa ollut pitkään mukana. Niin kiitos teillekin siitä ja käydään katsomassa. Ootas, mä laitan nyt tän hommat pikkusen noin, niin käydään katsomassa tosta täältä vielä. Laitetaan sitten vähän valoja, että nähdään. Niin täällä on tämmönen tapaus nyt tällä kertaa tapahtumassa. Se tulee, se kukka tulee siitä näppärästi. Nyt se on jo ton näköinen kukka, että tää pitää saada taltioitua. Minkä näköinen se kukka on nyt tällä hetkellä, toi yksi kukka, niin ai et, se on komee. Vaan kautta se on komee. Toi kukka on komee. Tää on harvinainen tapaus, että yksi kukka tulee näppärästi. Kyllä tulisi enemmänkin, mutta kun se saadaan vaan varoin aurinko paikalle, niin se voi tulla enemmänkin noita kukkia. Ai, kun se on komea. Mutta joo, semmonen kukka siellä. Tää joulukukka, niin sehän on, se on menneen talven. Sen voisi jo heittää linnuille ton. Kukan voisi heittää jo vesilinnuille ton. Joulutähti on menetetty tapaus. Se ei kestä edes. Ei se kestä kovin kauaa, toi joulutähti, niin joulutähden voi heittää vaikka tonne, mikä se nyt on, kun on näitä kaato, ei kaatopaikka, kun näitä, miten ne on nytten näitä, kun kompostiin sen voi heittää, kompostiin se kuuluu se koko kukka, se on jo mennyt tapaus, näin se on mennyt tapaus se. Niin oli mulla asiaakin. Mulla oli niin kuin asiaakin. Niin. Joo, niin asia niin. Niin katselin sitä tuossa sängyssä ennen nukkumaan, niin ton Samsung Galaxy Note 2 trailerin pitkästä aikaa, sen trailerin. Kun siinä on se kynäominaisuus, niin sitä katselin pitkästä aikaa, että se oli hyvä. Olisi pitänyt, hitsi kun mulla ei ollut kolmosta eikä nelosta eikä niitä muitakaan. Niitä niin kuin kännyköitä ollut, kun mä tykkäsin siitä kännykästä, että siinä oli se kynäominaisuus, pysty piirtämään ja tekemään kaikkea kynällä näppärästi, niin siihen mä tykästyin niin pirusti, Se oli hyvä. Mutta sitten jossakin vaiheessa se loppu, kun se alkoi tökkimään ja siihen ei tullut päivitykset loppu, sitä käyttöjärjestelmääkään ei saatu päivitettyä, se loppu kuin seinään ja sellaista ei tullut sitten päivitystä, niin se loppui ja olisi pitänyt hankkia sitten uusi, mutta ja harmitti kun muilla operaattoreilla ei kännykän mukana tule kynäominaisuutta kännykkään. Kyllä niin kuin tuollaisella kosketuskynällä pystyy kännykkään koittaa, mutta ei niillä kosketuskynällä tee yhtään mitään, no niin niillä heitetään vesilintua kosketuskynillä, missä on sellainen kumipallo. Sitä kynän päässä sinne kumipallo ja sillä mukaan kosketellaan näyttöä, niin ei sit tuu yhtään mitään. Ei siinä tee mitään semmoisella kosketuskynällä. Se pitää olla sellainen
niinku se siinä kynän päässä pitää olla niinku vähän niinku tämmönen kuin tässä vähän saman tyylinen, samanlainen kuin tämä mustekynän kärki, se pitää olla, tai lyijykynän kärki siinä pitää olla, eikä semmoinen kumipallo, millä sitten täppäillä siihen näytölle, niin ei sellaista, niillä ei tee yhtään mitään, heittäkää vesilintua sellaiset. Rotille ne voi heittää, mutta ei siitä sen enempää. Niin harmitti, kun ei muilla operaattoreilla ole sellaista on, niin olisi kyllä hienoa, jos mulla olisi tässäkin mallissa semmoinen kynäominaisuus ja kynän saisi käyttöön. Ja kynällä, sitten kun on tämä musta näyttö, kun on tämä näyttö, kun tämä näyttö on mustana, silloin kun tämä näyttö on näin mustana, niin kuin, mitä mä sanoisin, näin mustana, silloin kun tässä näytössä ei ole mitään juttua, ja mulle tulee joku idea, että kun musta näyttö, kun ruutu on pimeänä, ja mulle tulee joku idea, niin mä voisin täpätä kynällä siihen, kirjoittaa sen idean sillä saman tien, siihen näytölle vaan, ja sit se tallentuu. Tadään, idea tuli, sit jos on taas pimeänä, toi näyttö on pimeä, niin kuin tässäkin tapauksessa näyttö on näin pimeä, sitten kun se nyt heijastaa toi, täytyy laittaa kiinni tää. Tämä tietokone pitää nyt pistää kiinni, kun se nyt heijastaa. Heti kun mä näytän tätä näyttöä, niin se lähtee heijastamaan toi tietokoneen näyttö tuota nyt. Heijastukoot sitten. Niin silloin, kun tämä näyttö on pimeä. Hitto, kun se nyt heijastaa. Mä näytän näin. No, mihin suuntaan mä näytän, että toi ei... Että toi tietokoneen näyttö ei tästä heijastuisi. Tästä, kun mä osoitan näin nyt. Näin. Kun tämä on pimeä, hitto, kun se nyt heijastaa. Niin. On, voi, piru, tää on ihan perseestä. Niin. No niin, nyt se heijastaa toi tietokoneen juttu tuota. Niin tarkoitan, että silloin kun tää on pimeä tää näyttö, mennään tänne päin kattoon. Mennään tähän kattoon, se ei heijasta yhtään mikään nytten. No niin, paljon mikään, no heijastaa. Hitto, nää heijastukset on perseestä. Ne on niin perseestä kuin olleen osa. Niin tarkoitan sitä, että silloin kun tämä näyttö on pimeänä, niin tähän päälle, kun mä kynällä nyt täppäisin tähän näytön päälle ja kirjoittaisin tekstiä kynällä, niin se tulisi se teksti tohon, se syttyisi sellainen ja tallentuisi se teksti tohon. Sitä mä tarkoitin, niin semmoinen saisi olla. Sitä minä hain, että kun näyttö on pimeänä, kosketusnäyttö on pimeänä, ja silloin kun mä kosketuskynällä täppään siihen näytölle ja kirjoitan tekstiä, niin se tallentaa sitä tekstiä ja sinne siihen syttyy valot ja se teksti alkaa tulemaan siihen näytölle sellainen tsh, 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 ja sitten se teksti tallentuu. Niin semmoinen olisi aika hyvä. Niin semmoinen olisi olla hieno testata. Miten sellainen toimii, että saatat vaan kännykän käyttöön ja päädät tekstiä menemään siihen näytölle sellainen tsh, tsh, näppärästi ja tallentuu. Niin se olisi tosi hyvä. Mut siellä ulkona ei tuule yhtään ja sellaista, niin kyllä meikäläisen note 2 toimii vielä, mutta se on hidas kuin taivas. Se on niin hidas kuin taivas, sillä ei tee mitään. Siihen saa kyllä SIM-kortin laitettua siihen puhelimeen, mutta kun sillä ei tee siltikään yhtään mitään, vaikka laitat siihen kuinka SIM-kortin siihen puhelimeen, niin sillä ei tee yhtään mitään. Se on menetetty tapaus, vaikka se toimii kuin junan vessa, mutta silti sillä ei tee mitään, kun se on hidas kuin taivas. Tökkii, hidastelee ja yskii. Ja se on niin hidas. Se ei vaan jaksa kerta kaikkiaan niitä ominaisuuksia. Että jos mä otan jonkun ominaisuuden, niin sillä menee hetken, kun se miettii, että mitäs nyt tehdään. Se miettii ja miettii ja miettii, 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 miettii. Vaan koko ajan miettii, jos se ei tule salvan nopeusella. Se ei tuu sillain nopeesti. Näin se nyt on. Mut ei sitä sen enempää. Tulipahan se nyt sanottua. Tämäkin asia pois päiväjärjestyksestä. Kun meikäläistä kiinnostaisi, että kännykässä voisi olla sellainen kynäominaisuus, niin se olisi varmaan... Niin kuin tietyissä asioissa se on hyvä. Mutta kun ei muilla operaattoreilla ole, ja mä en Samsungin kelkkaan, ja minä en enää tule koskaan siirtymään
kännykän käytössä Samsungin kännykän käyttäjäksi. En enää ikinä tule. Minä pysyn nykyään nytten näillä Honor-puolella. Kiinalaisen Honor-valmistajakännykän matkassa minä tulen pysymään, niin kuin, matkassa tulen mukaan pysymään nyt tällä hetkellä. Tulen pysymään. Näin. Enkä tule laittamaan mitään, enkä tule muuttamaan sitä. Näin. Ehkä mun mielestä ei olisi pitänyt hairahtua. En tiedä, olisiko pitänyt olla hairahtumatta Samsungin laitteisiin koskaan. No onneksi mä en ole Applen tuotteisiin en ole hairahtanut ollenkaan, että ne on jätetty välistä ne Applen tuotteet käyttämättä. Näin. Että sellaista. Ja no, mitä Nokioihin tulee, niitä uusia Nokioita en ole käyttänyt. Nokian kosketuspuhelinta en ole käyttänyt. Näin. Mutta ei tässä nyt ollut mitään sen, kun tuli pahan täydy sanottua tämä asia tästä pois päivästä ulkona. On hyvä ilma, siellä ei tuule, mutta siellä näyttäisi, että siellä olisi vähän sumuinen. Onkohan se sumuinen aamu? Onhan se sumuinen aamu, kun katsoo. Niin kyllä se sumuinen aamu on. Sumuttaa, silmille sumuttaa. Joku sumutti silmille niin, että mitään ei näy. Näin. Mut joo, ei tässä mitään sen kummempaa, niin sellaista tähän aamuun sitten ja joo. Katsellaan sitten, että miten tämä aamu tästä etenee, niin oikein mukavaa. Oikein mukavaa aamua vielä kaikille niin kuin tasapuolisesti. Joo, ei mulla sitten ollut mitään muuta, kun mä yritin vaan katsoa, onko tullut mitään. Oliko tänne mitään tullut, mutta ei ollut. Ei ollut tullut mitään uutta systeemiä, mutta. Mut niin, ei meillä meikäläisellä mitään. Sen kummempaa, niin katsellaan sitten taas, että mitä tänään, mikä on tämän päivän tilanne, ja katsellaan sitten, mitä tänään olisi. Joo, ei mitään. Kun oikein mukavaa. Ai niin. Ennen kuin tähän loppuu, niin nyt on sunnuntai 19. päivä. Huomenna on maanantai 20. päivä. Niin silloin meikäläisellä on 13:15 on puheluaika, 13:15 on puhelu, sitten kun TE-toimisto soittaa, ja voi olla Kelan ihminenkin sitten siellä, niin soittaa silloin, ja silloin samalla tulee sitten, että saadaan sitten toi WC:n kautta suihkutilan uusi patteri kuntoon ilmattua ja katsoo, että siinä lämpö kulkee siinä patterissa, niin saadaan se toimimaan se. Ja sitten postilaatikon luukku irvistää, kun tehdään reikä oveen ja sitten laitetaan se luukku sinne, että se tehdään reikä ja laitetaan se luukku sinne, että posti voidaan tiputtaa sieltä, niin se seinästä se luukku irvistää, niin se saadaan kuntoon ja oven kieleke ei. Ovi saadaan paremmin toimimaan sillä, että kun sä lähdet ulos, niin sä saat rauhallisesti se laitettua sen oven kiinni, eikä tarvi ihmetellä, että miksi ovi ei mene kunnolla kiinni. Niin ne saadaan tuossa maanantaina saadaan katsottua nekin sitten kuntoon.
huomen maanantainakin semmoinen päivä. Ensiksi aamusta pitää vahdata, että moneltako se huoltohomma onnistuu, monenko aikaan se on. Ja sen jälkeen pitää odottaa sitten, kun soitto on. Mutta mä ilmoittelen, kerron teille sitten siitä, mitä ollaan puhuttu silloin, kun ne on soittanut. Heti kun TE-toimistaja, en tiedä onko Kelankin virkailija siellä, kun ne on soittanut, niin ilmoitan sitten teillekin, että mitä on puhuttu. Näin. Että mikä niillä on mielessä. Ja mä voin sanoa nyt saman tien niille, että minähän en töitä sitten hae. Ettei niiden tarvitse rummuttaa sitä, että pitää mukaan hakea töitä samalla kuin vaikka. Kun jos ne itse on sitä mieltä, että on yrittäjä, niin sitten on yrittäjä. That's it. Sit on turha lähteä enää lässyttämään sitä asiaa. Turha sit on jauhaa. Jos ne on itse päättänyt, niin se on sitten niin. Pysytään sitten siinä. Että jos ne on sen itse sitten sen sanonut, että nyt toi on yrittäjä, niin se on sitten yrittäjä. That's it. Ei siinä ole mitään sanomista sen jälkeen. Kannattaa enää sen kanssa sitä asiaa jauhaa niin moneen kertaan. Se on näin. Sitten se on niin. Ja sitten voi sanoa, että jos te katsotte, että on yrittäjä, niin sitten se voi sanoa, että sitten ei tarvitse töitäkään hakea. Sitten ei ole työhakuvelvoitteinen. Näin se vaan menee. Ei yrittäjät itselleen hae töitä, vaan ne on jo työllistänyt itsensä. Ja ne hakee, sitten jos ne hakee, niin ne hakee sitten lisää työvoimaa, eikä yrittäjä ei itselleen työtä hae. Niin sitten voi sanoa sinne, että nyt en sitten hae itselleni töitä, tai itselle ei hae töitä. Näin se vaan menee, niin se voi sanoa sitten. Näin se on. Että niin meinaan itsekin tehdä ja sanoa, että kuulkaas, jos te olette, kun te katsotte, että olen yrittäjä, niin sitten minä katson sen velvoitteen, että minä en sitten hae niihin töihin ja poistun työvelvoitteesta, että siihen malliin täytyy sanoa sitten ja saada ääntä kuuluviin. Mutta ei tässä ollut mitään sen kummempaa, semmoiset on huomisen tilanteet, että huomenna on vähän pientä touhuumista. Huomenna sitten, jonkun verran. Mutta katsellaan niitä asioita sitten. Mennään tää sunnuntai tästä ensiksi läpi ja katsellaan niitä sitten, niitä maanantain hommia tai maanantain tilanteita sitten, kun se aika koittaa. Mutta nyt me keskitytään sunnuntaihin ja keskitytään tähän sunnuntai-aamuun ja laitetaan kamerat lataukseen. Ja että ei akut niiaan, niin tästä lähdetään. Oikein rauhallista ja mukavaa sunnuntai-aamua teille kaikille sinne kotisohville, missä ikinä videon katselet. Kello voi olla mitä tahansa, kun videon katselet. Ja näihin kuviin ja tunnelemiin. Jos sä näkee, niin...